ääniä ja... Niinku siis mä kuulin niinku ensin oksentelua ja sit mä kuulin, että okei, että nyt krohisee niinku hengitys, että ei kuulu niinku, eikö se nyt... Siinä kohtaa päässä naksahti, että okei, että ilmeisesti joku oksentelee ja on selällään. Mulla tuli vähän niinku uneen se oksennuksen ääni, mut sitten mä ajattelin, että niinku, että... Mikä kuulutus sinne tuli? Mä kuulin sen oksennuksen periaatteessa sen eka, vähän niinku uneen. Sitten mä ajattelin, että, no, että joku oksentaa ja that's it, ja huomen jäkkö niinku... Mä katon Kiki. Tero. Mikä kuuluu sitä nyt? Et se Tero pitää mennä aivan kirjapuolessa. Tero. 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 Kuuleeko sä mua? Tero. Tero. Kuuleeko sä mua? Avaa silmät. Tero. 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 Tämä on Big Brother. Tero, tulisitko päiväkirjahuoneeseen? Tero. Tero. Avaa silmät. Voiko sä nyt mennä, jos oikeasti kaikki sanoo? No, kun ei se herää. Mä tarvin Aden apua. Voisiko joku katsoa, että se pysyy tossa? Voiko joku hakea Adella? No niin, mä tarvin vaan, en mä pysty sitä kantaa. Onko se kaikki hyvin? No herää kohta. Tero pitäis mennä PK:seen ja se ei herää. Tero, toki PT. Tero. Tero. Ei se herännyt noihin ainakaan äsken. Tero! Pupillat laajentunut. Ei herää. Ota jalat. Ei oo totta. Kun mä saan, mä en oo takana vielä astas takas. Mä saan nää kädet tuohon. Sitten mennään. Vauhdilla. Tsipa tulee avaamaan PK-huoneen oven. Onks tää totta? Oo se toinenkin. Lattialle. Ei oo totta. Apua! Tuu. Mikä vettä? Hei, ihan oikeesti.